Mäkelä. Jes. Ole hyvä. Jes, kiitti. Teille diagnosoitiin tuossa kesällä lahtelaisuus. Joo. Mä oon alkuhoidoksi näköjään määrännyt tohon veganismia, kilon vähentämistä ja maakuntamatkailua Päijät-Hämeen ulkopuolelle. Ootko noudattanut kyseisiä hoitotoimenpiteitä? No joo, oon mä vähän yrittänyt. No miltä se on tuntunut? No siis ei ahista kyllä enää niin paljon. Enkä mä dokaa enää sunnuntaisi. Se on kiva kuulla. Mites toi tunteiden sanottaminen? En mä kyllä siitä oikein tiedä. Selvä. Entä onko puheyhteys tyttäresi äitiin saatu? No ei vitussa. Mulle sille nartulle mitään asiaa. Tekis mieli hakata se. Herra Mäkelä, mä huomaan, että sulla on vielä vähän lahtelaisia oireita sun käyttäytymismallissa. Onko tässä kuluneen hoitojakson aikana tapahtunut jotain takapakkia tai jotain semmoista, mitä mun kuuluisi tietää? Rohkeesti vaan. No siis, yksi viikonloppu mä vedin mämmiä, menin Lanuaukiolle tappeleen, seuraavana päivänä ostin IFK:n pelipaidan ja poltin sen, ja sit mä otin uuden tatska. Prädi! Satana sarvet. Ei vittu. Pyrniset olisi kyllä hienot. Herra Mäkelä, tilanne on huonontunut niin radikaalisti, että mä joudun määräämään sulle kovimmat mahdollisimmat hoitokeinot, mitä on vaan saatavilla. Eli akuutti poismuutto Lahdesta, ja jos ei oireet lievitä 3 kuukauden jälkeen poismuutosta, mä määrään sulle tähän 9-millisen parabellumin kerta-annostus suun kautta auttaa välittömästi. Sen saa haettua tällä reseptillä Kärkkäsen metästyspuolelta. Ole hyvä. Kiitti. Kärkkäinen on kyllä hieno mies. Sä oot kyllä menetetty tapaus.